Niin, tarkoittiko tuo äsken, että nyt tulee tylsä byrokraatin puheenvuoro? No, mä yritän jollakin lailla murtaa sun tuota noin käsityksiä. Hyvää huomenta, hyvä seminaarin väki ja naiset ja miehet. Kaikki menestyvästä yritystoiminnasta kiinnostuneet. Me olemme menestyksen äärellä. Tänään kuulemme tarinoita siitä, kuinka yritystoiminnassa on tavoiteltu ja ehkä saavutettukin menestystä. Jokainen näistä tarinasta on varmasti ainutlaatuinen. Jokaisella yrityksellä on oma menestysreseptinsä. Mutta kuitenkin näistä tarinoista meidän kaikkien on varmasti löydettävissä, tai näistä on löydettävissä varmasti yhteisiä piirteitä, ja niistä taatusti on löydettävissä runsaasti opiksi otettavaa. Minä itse joudun pohtimaan kaupungin menestystä työkseni. Olen siitä kirjoittanut jopa väitöskirjani. Tämän päivän ja tulevaisuuden kuntien ja kaupunkien menestys ilmenee elinvoimana. Tällainen termihän meille on lanseerattu viime aikoina hyvin usein ja monessa yhteydessä. Tämä elinvoima on ollut pikkusen tämmöinen hämärä käsite, mutta että jos sitä lähtee määrittelemään, niin elinvoimahan on ensiksikin, mitä sen nimessäkin sanotaan, se on voimaa. Se on resursseja, se on työvoimaa, se on monipuolista elinkeinorakennetta paikkakunnalla, se on osaamista, se on pääomia. Toiseksi elinvoima on pöhinää. Se on sitä, että on sosiaalista vuorovaikutusta, on sellainen yhteisö, jossa tehdään ja tapahtuu. Se on paikallisidentiteetti ja ylpeyttä omista asioista. Se on monikulttuurisuutta tai kulttuurien moninaisuutta, erilaisuutta. Kolmanneksi elinvoima on luovuutta, kykyä uudistua, kykyä haastaa vakiintuneita käytäntöjä, kykyä tukea kasvua, se on proaktiivisuutta. Jos pohditaan näitä kolmea ulottuvuutta, voimaa ja osaamista, pöhinää ja sosiaalisia kontakteja, luovuutta ja vakiintuneiden käytäntöjen haastamista, niin missä tämä pitäisi yhdistyä? Tai missä se yhdistyy? Eiköhän se ole se yritystoiminta, missä näiden kaikkien asioiden pitäisi yhdistyä. Eli tätä kautta kaupunkien menestys lähtee aina itse asiassa siitä yhteisöstä, jonka kaupungin asukkaat, yritykset, kaikki muut toimijat yhdessä muodostavat. Mikä on se paikan henki, mikä on se tekemisen meininki, se asenneilmasto. Siitä lähtee hyvin paljon liikkeelle. Itse asiassa siitä lähtee se kaupungin menestys liikkeelle. Kaupungin olisikin kyettävä olemaan eräänlainen kehitysalusta kaikenlaiselle toiminnalle, joka vie meitä eteenpäin ja mahdollistaa tulevaisuutemme. Parhaat mallithan lähtee siitä, että sellainen paikkakunta, missä yritystoiminta, osaamisen lisääjät, koulutuslaitokset, yliopistot, korkeakoulut ja kehittäjät ja sitä kautta yhteiskunta, missä nämä eri tahot pystyy tekemään hommansa yhteen. Siitä niin kuin lähtee se menestys elämään. Toivottavasti täältä tänään löytyy samanlaisia eväitä noin siihen yhteiseen menestykseen, mitä eri yritysten kautta nyt sitten haetaan. No sitten tuo Paulalle tämä ehkä kevennyspuoli, niin mä kerron teille nyt yhden menestystarinan, joka ei ehkä ole ihan tieteellisesti pätevä, mutta siitä mielessä hyvä, että se on sellainen tarina, jonka toteuttamisessa ja toisintamisessa te voitte olla itse kukin mukana synnyttämässä niin kuin menestystä. Lähtee sillä lailla, että kun seuraavan kerran lähdet etelän lomamatkalle, niin synnytetään vähän. Kreikalla on mennyt heikosti ja Italiassa on mennyt heikosti ja ehkä Espanjallekin meni tuossa jossakin vaiheessa heikosti, niin synnytetään sinne etelään vähän
uutta menestystä, niin se tapahtuu sillä lailla, että älkää varatko tällä kertaa hotellia mennessänne, vaan ottakaa pelkät lennot. Ja kun pääsette perille, niin tehkää tarkka vertailu erilaisten hotellien kesken. Ja kun menette hotelliin ja menette siihen vastaanottotiskille, niin kysykää, että voisitteko etukäteen käydä tutustumassa siihen hotellihuoneeseen, jota teille oltaisiin vuokraamassa. Ja kun se onnistuu, niin jätätte 100 € pantiksi siihen hotellin vastaanottotiskiin. Ja lähdette sitten tutustumaan siihen huoneeseen. Älkää pitääkö kiirettä. Olkaa jonkun aikaa tutustumassa siihen huoneeseen. Samalla hetkellä, kun te lähdette siitä vastaanottotiskiltä, niin mitä tekee se hotellinjohtaja, joka siinä on tässä panttia vastaanottamassa. Hänhän kipasee tietysti lihantoimittajalle, paikalliselle karjatilalle ja maksaa velkansa sen 100 €, mitä hän on ollut velkaa, kun hotellin ravintola on toimitettu lihaa. No, tämä sitten toistuu siellä lihantoimittajalla, eli hänhän on velkaa sitten taas traktorikorjaamolle, kun traktoria on viimeksi korjattu ja hänellä ei sillä hetkellä sattunut olemaan sitä 100 €, mikä tarvittiin. Ja hän tietysti menee tämä lihantoimittaja sinne traktorikorjaamoon ja maksaa oman velkansa sinne pois. Jonka jälkeen traktorikorjaa, kun on saanut 100 €, niin muistaa, että ruokakauppaan oltiin 100 € velkaa, että se pitää maksaa pois, ja hän puolestaan menee sinne ja maksaa tämän velkansa. No nyt sitten ruokakauppias saa 100 € ja samalla hetkellä muistaa, että sille ilotytölle hän jäi se 100 € maksamatta, ja menee tytön luokse ja hoitaa maksun. Jolloin tyttö muistaa, että se hotellihuonekin on maksamatta, ja palauttaa tai maksaa sen oman saamansa 100 € sitten sille hotellin omistajalle, joka saa 100 € kätensä juuri vähän ennen kuin sinä palaat sieltä hotellihuoneesta ja kerkeää juuri panna sen siihen vastaanottotiskin pöydälle. Ja huomaatteko, mitä tapahtui? Kukaan ei menettänyt mitään, mutta kaikki maksoivat velkansa. Näin yksinkertaista se menestyminen joskus voi olla. Hyvää seminaaripäivää ja osallistumisen iloa.